Meillä oli aika uudistaa taas sen strategiaa. Me ollaan tehty useita strategioita 20 vuoden aikana. Meillä haaste on ollut se, että me ollaan tehty keskenämme näitä strategiatyötä, eikä meillä ole ollut tämmöistä konseptia koskaan. Koettiin, että tarvitaan apua ja jonkunlainen systeemi sen strategiatyön tekemiseen. OnePager kuulosti heti aluksi kiinnostavalta ja hyödylliseltä. Ja me ajateltiin, että lähdetään kokeilemaan uutta tapaa tehdä strategiatyötä. Meidän työn parhaat hyödyt. Parasta tässä työkalussa oli tämä jäsennelty rakenne, esimerkit ja videot. Me löydettiin meidän timantteja, asiakashyötyjä ja niiden kautta erottautumista kilpailijoista. No meillä lähti tämä strategiatyö hyvin käyntiin. Me saatiin jäsenneltyä ensimmäinen versio aika nopeastikin. Joka kerta, kun me tämän tiimin kanssa kokoonnuttiin, niin meillä oli tosi hauskaa ja kaikki osallistui mielellään työhön. Ehkä yllätti semmoinen asia, että kaikki oli hyvin positiivisia ja avoimia ja lähdettiin vaan katsoa niitä videoita ja tekemään niiden ohjeiden mukaan, niin se ohjasi meitä kuin itsestään. Ei olla vielä näytetty muulle henkilökunnalle tuloksia. Ajatus on lähteä sitten heidän kanssa yhdessä vielä kiteyttämään niitä vielä kertaalleen. Mutta meidän tiimin sisällä niin me yllätyttiin, kuinka helppoa se kiteyttäminen loppujen lopuksi oli. Meillä oli sessioita, mistä tuntui, että ei päästy ehkä ihan lopputulokseen, mihin oltaisiin haluttu. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun ne jäi muhimaan sinne mieleen, niin sitten saatiin näkyviä tuloksia aikaan ja todella semmoisia asioita, mitä me ei olla moneen vuoteen sieltä ehkä itsekään osattu poimia. Suosittelen ehdottomasti, kokeilkaa. On hyvä saada vähän ulkopuolista apua ja nämä videot ja templateit ohjaa sitä toimintaa heti oikeaan suuntaan. Erittäin hyvä työkalu.